No niin, morjesta vaan kaikille. Tässä on nyt kuuntelussa ollut pari uutta vinyyliä, jotka ovat vasta ilmestyneet. Ja nyt katsotaan, miltä nämä näyttävät ja mitä näistä voi jo sanoa parin kuuntelun jälkeen. Aloitetaan vaikka Blackmore's Night-levystä ja upo uusi Nature's Light. Ja tämä on keltainen vinyyli, rajoitettu painos, en tiedä kuinka monta kappaletta, mutta kumminkin todella upea painos. Ja Blackmore's Night hän soittaa folk-rockia, renessanssimusiikkia. Ja yhtyeen nimi koostuu legendaarista kitarista Ritchie Blackmore ja hänen vaimostaan Candace Night. Ja Candace Night toimi Rainbow-yhtyeen taustalaulajana loppuajasta ennen kuin Ritchie Blackmore laittoi pillit pussiin yhtyessä. Jep, ruvetaanpas katselemaan. Kannet on upeat. Avattavat. Upea sisäpussi. Tämä on kyllä todella nätti. Ja keltainen vinyyli. Aivan mahtavan näköinen. Hieno etiketti. Sitten vähän kappaleita, mitä on jäänyt mieleen. Hyvältä vaikuttaa tämä levy. A-puoli. Once Upon December. Four Winds. Sitten on kolmas kappale, todella hieno tarttuva kappale. Vetää hyvin mukaan. Weather in the Wind. Sitten tulee neljäs kappale, instrumentaali. Aivan mahtavaa kitarointia Ritchie Blackmorelta. Aivan mahtava. Mies on edelleen kunnossa, eikä turhaa pidetä kaikki oikein yksi parhaimmista kitaristeista. Ja kappale on Darker Shade of Black. The Twisted Oak. B-puoli, nimikkokappale Nature's Light. Ja sitten tulee taas instrumentaalikappale, ja nyt joutuu Saksaa tässä puhumaan. Der Letzte Musketeer. Ja tässä Blackmore vetää todella hienosti kitaralla, todella hienosti. Mies on edelleen huippuvireissä. Sitten tulee cover-kappale, joka alun perin jo esitti Blackmore's Night 1997 debyyttialbumilla Shadow of the Moon. Ja kappaleen nimi on Wish You Were Here. Ja tämä on 2021 versio. Ja tämä on minusta parempi versio. Todella hyvä versio. Going to the Fair. Ja viimeinen kappale B-puolelta ja levyn ylivoimaisesti paras Second Element. Aivan mahtavaa laulantaa Candace Nightilta ja siihen Ritchie Blackmoren mahtavat kitarat sekaan. Että tykkään todella paljon tästä levystä. Todella paljon. Sitten hypätään seuraamaan uutukaiseen. Except Too Mean to Die. Mitä yhtiöltä voi odottaa, niin ainakin se on jatkanut samaa linjaa perinteistä heviä. En tiedä, onko tässä mitään uutta, mutta ei tämä ainakaan tuota pettymystä, että yhtiö olisi lähtenyt vaihtelemaan linjaansa. Ja perinteistä heavy metallia tarjoaa tämäkin. Avattavat kannet, kaksi LP:tä. Ja tässähän ei enää ole alkuperäisjäseniä kuin yksi, Wolf Huffman. Ja muuten kokoonpano oli laulu, kova laulaja onkin, Mark Tornillo. Ja tässä on kolme kitaristia, että kaksi muuta kitaristia, Uwe Lulis, Philip Schaus ja bass, Martin Motnik, drums, Christopher Williams. Että alkuperäisjäseniä ei tässä enää ole kuin Wolf Huffman. Ja tosiaan mustat vinyylit. Ja joitain biisiä tästä jää nyt heti mieleen. Tätä pitää kuunnella vielä enemmän. Avauskappale oli hyvä.
Champi Apocalypse. Heti kakonen perään Too Mean to Die. Ja sitten ehkä levyn paras hittikappale The Undertaker. Perinteistä kamaa. Sitten tässä oli Slovaari. C-puolella The Best Is Yet To Come. Se oli hyvä kappale. Että enemmän en voi vielä tästä kertoa. Tätä pitää ruveta kuuntelemaan lisää. Että vanhat fanit ei ainakaan pety. Ja näin poispäin. Jep. Hyvää pääsiäistä kaikille. Moro.